Lisa, valki mun meiltä kirjalla suoda matkai. Ja da, la kirjalla suoda guobda cestat, oda samus kirjit. Täplä maanai kirjit, nuorai kirjit, oli solmui kirjit ja manga genreis. Täällä oda sarkusraidu. Täällä on malla niillä se mägä, sulla på uppajat. Ja soi oruba Finnmarkus muhtun sais. Tää sarkusraidu kauno taarukili, tavisamkili ja kväänakili. Täällä maanai kirje Frozen on kuekta. Täällä pidellä sihkari kuullana, täällä nubbikirjiden raitus, mai Disneys, la almuhan. Täällä maanaikirje mai Jens Martin Miennala källan. Täällä on Nilla ja Adegahtu stanchis. Nilla ja Adegahtu liikupas tuhka vaikka makkar tälkis ja läpä raakadi maita satukahkui. Muuto, toppe tähpähuva juitta, millä hui keltulos. Täällä maanaikirje mi heiveä. Tai unnimuseita. Ja tää kässeluomu aike. Tuon tiedät, tuuskuulasla mai vara rektor, jalla nuorai kirje. Ja vähän kirje namalla mai me verramus rektor. Taas on jakalakä vuotja kuektele vihtameetero, puektele vuodan aldasa botnai. Ja saat katju vara rektora. Ruben ja palla rektoris ja tässä pääs lohkasu pirra. Mohte käydä. Ja just läht hui tuestil. Tee heivi tunni tähkirje. Doolos paltonast mai edelmäärä kainulle källan. Täpillä oktambla muitelusa mai sonla kuullaan. Jos läht tuestil te luodaan. Oalle kelttulos. Muille tappe kirjide kun lahtjukahpir. Maatta rahkui kaapakahpir. Ja täällä siikki saamikili ja enkaskili tämän kirjis. Stakkarasi on perustut. Ja tää Marie Kvarnmo täällä vuotskirji märjas ofta rumana raitus. Täällä ofta mielestäni sunna pirra killä kaunan irki ja naihtellaan köytykeinu patjolomun. Ja tässä pääs lohkat mun suojellemismanna. Marjalla challemi nämpukirji, den jatkaa tässä. No, ja muuten lähtää diktakirjit, tarukili, saamikili, täällä borramuskirjit. Ja jos tuon ikkille kirji valti veskui tai jotain senkin, mutta liikut e-kirjitä. Teillä kauno e-book-chokis ennosiitus kirjit.